No niin, nyt täällä rupes lunta tulee justiin. Kotiin tässä menossa, niin lunta rupes tulee. Ja sit mä voin näyttää, mä jo IG:seen laitoin tästä kuvan. Mutta nyt on tumput kohdillaan. Eiks oo komeet tumput vaan? Tumput on kohdillaan nytte. Nyt oli tumput kohdillaan. Se on täppärä. Nyt meikäläiselle tumput löytyy. Pipo ja kaulahuivi vielä puuttuu, niin sit on kaikki kohdallaan. Sit on 5/5, ehdottomasti. Täällä rupes lunta tuleen. Ja tuolla jo osa jo lätkii kiekkoa heti täällä jäällä, että pitäisikö mennä itekin kiekkoilemaan, mutta... Kiekkoa lätkitään. Jonkun verran ollaan jo jäällä luistelemassa, mutta ei se mitään, mä tästä kotiin menossa ja tämmöstä. Eli katsellaan taas, mitä tässä mennään ja nyt on tumput kohdillaan ja ei muuta kuin oikein. Mukavaa päivää, siellä päästään jo kiekkoilemaan, mutta ei siitä sen enempää näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.